Tehtävänähän on tehdä virheetön asunto. Työ on aika vastuullista, koska se on se, mitä mä näen. Niin siihen on luotettava, että se on hyvä tai sitten se ei ole hyvä. Juha-Matti Ritakallio, tai Juuso, kuten monet häntä kutsuvat, on ollut YIT:n Tampereen yksikössä vastuukorjaustyöntekijänä yhtäjaksoisesti lähes 30 vuotta. Hän kiertää eri työmailla varmistamassa etukäteen, että niillä syntyy sovittua laatua ja että asiakkaat ovat mahdollisimman tyytyväisiä. Siihen hän tähtää myös uudisrakennustyömaalla Ranta-Tampellassa. Suorittaa sisäistä laadunvarmennusta rakentamisvaiheessa kuvaamalla viemäreitä, hormeja, suorittamalla lämpökuvauksia ja sitten valmiimmissa asunnoissa niin itselle luovutusta. Kun me rakentajat täällä työmaalla saamme työmaan käyntiin, niin sitten otetaan Juha-Mattiin yhteyttä ja hän nyt ensimmäisenä lähtee sitten meille tekemään näitä pohjaviemärikuvauksia. Hän käy asiat läpi ja raportoi meille, jos jossakin on ongelmia, ja me pyrimme sitten Juha-Matin ohjeistuksen mukaan niin katsoa asia ja asia kuntoon. Paljon ollaan kokeiltu, testattu, kehitettykin ja muun muassa viemärikuvausohjelmisto, niin voin ottaa siitä syyn henkilökohtaisesti, että se on suomen kielelle käännetty, koska tein sen itse. Tarkoitus olisi katsoa tässä ennen vesieristeiden ja pintamateriaalien asennusta, että näissä viemärihajoituksissa on paikat niin sanotusti kunnossa, eli liitokset kiinni ja ei ole mitään pintavaurioita, niin jos niitä sattuisi olemaan, niin olisi tässä vaiheessa vielä aika helposti korjata. Tässä on pohjani, tuossa esimerkiksi katossa reikä, niin putkea ei saa paikata, niin se käytännössä täytyy piikata ympäri auki ja laittaa siihen pala väliin. Juha-Matin työkalupakkiin on pitkään kuulunut myös lämpökamera, jonka avulla hän on testannut rakenteiden tiiveyttä ja paikallistanut mahdollisia vuotokohtia. Kaikista suurin, mikä meille työmaalle tulee, minun mielestä lisäarvo on se, kun tehdään näitä asuntojen lopputarkastuksia ennen kuin asukkaat tulevat tekemään omia, niin Juuso kiertää niitä ja tarkistaa omin silmin ja silloin Juuso pystyy muuntumaan niin kuin asukkaaksi. Kun me katselemme näitä pintoja, niin me katselemme niitä teknisesti sekä ryllien ja muiden määräyksien mukaan, mutta Juuso katselee niitä niin kuin asukkaat katselee. Jos me halutaan helpolla päästä tulevien asukkaiden kanssa, niin silloin me tehdään sen mukaan. Niin jos ne tehdään sen mukaan, mitä Juuso on tarkistanut ja korjataan ne virheet ja puutteet, niin silloin asukkaalta tulee kiitoksia ja halauksia.